Ei lentänyt poika hanhen selässä posiolla, vaan kissa joutsenen selässä. Joo, kissa. Osaan tuohon laetturille nousu. Ja se kissa tuolla vaani tuolla rannassa, kun niin kuin se joka aamu tekee. Se menee tuonne rantaan. Että jos siellä sattuisi jotain syötävää saamaan. Mutta ei se arvannut, kun se lähti siitä laetturilta ne joutsenet uimaan. Järveen menivät ja lähtivät uimaan. Se kissa oli täällä laetturi tällä puolella matalana. Siellä oli, kun minä olin tuossa Mansikkamaan kuppessa, katon tuonne rantaan. Minä että no nyt on jumalauta, kun kissa hyppää joutsenen selässä. Ja koko tokka lentoo. Ja kissa sen saman tien nousi ilmaan. Siellä se pyöriskeli joutsenen selässä ja minä että kuinkaan tuoka. Mutta se kävi tuossa Karisillalla päin mutkan se tokka ja tulivat takaisin ja ne vielä kääntyi tuonne sillalle päin. Kissa kiikku selässä, mutta sittenpä se kun se vielä meni tarpeeksi tuonne Karisillalle päin tuota väylää, niin siellä se oli jossain vaiheessa hypännyt. Ja se ei ollut kauan, niin se tuli tänne kotiin ja voi että se oli ravassa ja märkä. Hirveän märkä oli. Ja se näki, että se on käynyt umpisukkelossa kyllä, kun se on hypännyt. No eihän siinä mitään, se meni tuohon nurmikkikentälle ja alkoi siinä puistamaan itseä pyöriskeli. Sitten tuli 7-vuotias tytär tuli koulusta ja mutta eihän se kun se minä sille sen selvitin, niin sehän meni heti kissan kanssa polvilleen tuohon nurmikolle ja kissa syliin. Mutta se oli jo sitten aika puhas se kissa. Se oli sen verran tuossa saanut kuivattua itseään. Oliko kissa mellevänä, kun hän oli kyyvissä ollut? Ei se rintojaan niinku, kyllä se oli aika semmoinen nolon näköinen. Se oli niin kastellut ja ihtensä tuossa. Ei se ollut mitenkään leuhkan näköinen. Luuletko, että Rasmus enää hyppii joutsenten En selkään? usko, että semmoiselle kyytille lähtee. Kyllä se sen verran viisas on, että ei se toista kertaa lähde.